Remo täällä, kokoelmakatsaukset jatkuvat. Vuorossa NHL-kokoelmista neljäs järjestyksessään. Jatketaan myös näillä vähän halvemman hintaluokan kokoelmilla ihan tähän alkuun. Arizona Coyotesilla. Tämä kokoelma tuli mulle lainatuksi Hoki Konkari 18 toimesta. Kiitokset hänelle tästä näin. Arizona Coyotesista saa vähiten palkintopaketteja. Oikeastaan niin kuin kaikista NHL-kokoelmista, vain 5 kappaletta. Mutta silti täältä löytyy ainakin yksi erittäin semmonen tähtiluokan pelaaja. 33 korttia yhteensä, ja näistä ylivoimaisesti paras on tämmönen äijä kuin Oliver Ekman-Larsson, 88 kokonaisuus. Hinta tällä hetkellä semmoset 79 tonnia, sanotaanko näin. Tää kokoelma koostuu nyt semmosista, että UNRWA on paljon enemmän kuin noita harvinaisia, ja sen lisäksi täällä on näitä John Scottia lisätty tänne niinku muuten vaan, että se on rare sen takia, että se on lisätty tänne jälkikäteen, ei siksi, että EA nyt haluaisi olla jotenkin mielellä Scottin kanssa. Mutta joka tapauksessa, niin kun tosta nähdään noita hintoja, niin yhteensä siis 98 tonnin kokoelma. Ja kuten mietitte, niin Ekman-Larsson tekee siitä itsessään lähes 90%. Että joo. Hintavaltuisuuden 19,6. Se on huonompi kuin parilla edellisellä kokoelmalla. Oikeastaan vaan johtuu siitä, että miten paljon tuo Ekman-Larsson maksaa 80 tonnin pelaaja tällä hetkellä. No kyllä se on laatu, top 6 pakkinormeista, mitä täältä löytyykään. Näytetään vielä vähän lisää näitä paitoja. Kun mä kerron sen, että tämän kokonaisuuden suhteellinen pelattavuusarvo olisi semmos 83,2. Te nyt voitte miettiä, että sitä sillä arvolla ei nyt tee mitään. Mutta kun nämä kaikki kokoelmat on tehty, niin mä tuun taulukoimaan ne. Ja katsotaanpa sitten, että kuinka hyvin ne mätsää sitä, mitä te olette oikeasti miettinyt niistä jengeistä, niin kuin esimerkiksi versus pelin perusteilla. Mutta joka tapauksessa tässä näin Arizonan tämänhetkinen kokoelma näin NHL 16 tasolla. Ja tosta näkyy vielä toi päivämäärä. Tää kokoelma oli suoritettu 3. lokakuuta. Ja nyt siis 5 pakettia, mitä täältä nyt vielä löytyykään. Mennäänpä savailemaan. Arizonasta somat 5 pakettia. Lähdetäänpäs aukomaan tästä näin. Calvin DeHaan ja takana piilottelee Carolinan pakki Ryan Murphy, joka on yksi pelin nopeimmista pakeista. Mutta it's all what he's got. Niin sanotusti nyt meni kyllä jotain kieliopillisesti väärin. Pelkkiä boosteja. Hirveetä. Kerta kaikkiaan. No, sinänsä aika helppo juttu, että tosta voin noin ja sitten noin. 2/5. Toivossa on hyvä elää. Toistaiseksi. Hut live Justin Abdelkader. Koola. Nyt kyllä. Hetkinen. Tässä on nyt jotain kyllä kummallista. No se on silti Abdelkader. Kyllä sillä on hyvät pisteet. Mut kaiken kaikkiaan siis... Mikä? Karl Arltsner on... Mitä tää on? 86 luti ulkopuolelta. Se on yksi pahimmiten paskotuista. Cory Porter päivitettiin vapaista. Sopimuksia, paitoja. No tää on ihan kiva joo. Hut live silti joka tapauksessa. Aika huimaa. Kerta kaikkiaan. Mut näistä muista sitten niin... No mehän vaan lentää tää kokoelmaa. Miettikää, tässä on kyllä nyt jotain kummallista. Nyt kyllä pitää puhua tästä hetki, elikkä siis... Te tiedätte, että on tämmösiä juttuja ja huhuja liikkeellä, että paketeista saadaan niitä pelaajia, jotka on sillä kyseisellä viikolla tai siis sen kyseisenä päivänä saa niistä paketeista. Onko se niin, että silloin kun niitä avaa vai silloin kun ne paketit on saatu? Ja nämä paketit oli saatu silloin, mitä tuossa videon bannerista näytti. Ja nyt mä avasin nämä 16. päivä lokakuuta, nämä Arizonan paketit. Ja silloin oli viikon joukkueessa Justin Abdelkader. Mut muut ja jotkut oli sanonut, että ei näitä voi saada silloin, koska nämä ei ole silloin vielä viikon jengeissä tai näin ollen. Niin miten tämä on mahdollista? Tämä on mielenkiintoista kaiken kaikkiaan, mutta jätetään tämä kysymys vellomaan aukinaisena toistaiseksi. Pistetään Abdelkader-kokoelmaa. Eka Hut Live vedetty paketista. Ja tämä on ensimmäinen yli 85 kokonaisuus pelaaja, mitä tässä kokoelmasarjassa näistä paketeista saadaan. Loistavaa, mutta jättää kysymysmerkkejä ilmaan. Mitä mieltä te ootte?
Se voi olla ihan vaan siitä, että EA on unohtanut kyseisiä pelaajapaketteja. Noniin, se siitä. Pistetään kokoelma kaikki. Kaikkihan nyt pikkusaarnat kestää tässä, mutta vielä on siis 3 pakettia jäljellä. Aivan loistavaa, aivan mahtavaa. Nick Bjugstad, tää oli, mä halusin tätä. Miksi? 198 senttiä ja 5 treininkiä. Mä niin länttäsen tälle plus vitosia. Koska? Mutta sitten muuten niin valmentajaa, boostia. Nick Bjugstad. Nyt menee hyvin. Tää on ihan biisti tää äijä, kun pistetään vähän boosteja sinne. Ihan huvikseen. Ei täällä nyt ole mitään semmosia varmoja tulevaisuuden näkymiä mielessä, mutta ihan vaan muuten vaan pistetään sinne, koska tommosia kannattaa boostata. 4 ihan jees paitaakin vielä. Penkään sinne niin ja 2 jäljellä. Mä sanoisin, että toivossa on hyvä elää, mutta mitä jos muutettais se toivo nyt realismiksi? Kirby Jones, 2 rareja, sit vaan kokoelmaa, hirveesti paitojakin vielä. Ja vaan 1 boosti. Tää on kivaa. No, ton kokoelmas mä voin hoidella ne myöhemmin, menkää sinne vaan. Joten näin, viimeinen paketti. Ihan tyydyttävä suoritus, koska tää nyt kuitenkin on vielä sitä alkutaivalta. Niinku hikisee vähän päälle 20 pakettia menty ja semmoset reilut 230 jäljellä noin suunnilleen siinä, niin siltä pohjalta. Scandella Jeffrey Reed, Bostonin paita ja vähän boosteja ja on siellä vammakin, kato. Kyllä nuo vammat kannattaa, no taas käsivamma, siis herranen aika sentään. Siitä niin loput voidaan pistää tuohon Bostonin paita hoitaa myöhemmin. Scandella, huikea puukätinen pakki ja Reedi tämmönen kunnon hiiri sinne niin, mutta tää oli tältä erää tässä. Arizonan kokoelma, saatiin Jeffrey sieltä ja näyttää, että on kokoelmas, hehe. Mutta näin ollen näkemiin tältä erää. Ja tää oli kyllä mielenkiintoisempi selkeästi kuin ne 3 edellistä. 1.86. Hyvä alku. Ekoihin 20.3. Olisiko siinä nyt niin paljon paketteja nyt sitten. Mut se siitä. Seuraavan kokoelmavideon merkeissä jatkettakoon.